voittois maan ympärtä jahtaviin. Maan päällä metelin haalla, me kanta kannallaan, vaan kiltin arvioilla se herkuse päinetin. Hän on sen ylhäisen ja niin edelleen. Itse kulkevi itäisestä maasta, itäisestä maasta, ja se sanomatoskin kause ulos loisti, ja se tähti oli jumalata ulos lähetetty, ulos lähetetty, ja etsivät kurramat, jota myös tavoin virhamia, ja etsivät kurramat, jota myös tavoin virhamia. Hei! Virhamia! Kristi mun paveljoni! Jaa, minun uskollinen majesteeni. Oletko sinä nähnyt niitä kolmia itäisen maan viisasta miehiä? Jaa! Minä olen nähnyt ne kolme itäisen maan viisasta miehiä, jotka tekivät kuin viekkaat, varkaat ja väärät valtiaat ja lähtivät kukin etsintä omalle maalle. Sepä minua tongin suulle kihalmittaa ja sydämelleni käy! Että nuo kolme itäisen maan viisasta miehiä tekivät kuin viekkaat, varkaat ja menivät kukin omaa tietä omalle maalle. Mene! Ja tatuloitten valkea olhine, jonka kanssa minä olen seurustellut. Tatinut tulkkia ja tattavia lapsia noita kolmia itäisen maan tietäjää vastaan. Ja menen myös Betlehemiin Juutaan maan Taavetin kaupunkiin. Ja tapa ja viltaan heitä töki kaksivuotiset ja sitä nuolemmat paikuninkaan. Usaari olen minä kohdassa. Ja urhollinen sotamies, ja vaikka olen varustettu joka mies, eikä taita vastata heistämme, minkä me olemme kukistaneet. Siihen on meitä opetettu, että mitä totella keisaria ja kuunnella pyhä lakia, ja kuunnella pyhä lakia. Keisari Aleksanteri, Suomen maan suuri ruppina, hän poistasi orjuuden, hän poistasi syyhän, ilmoittivat juuri, että muuta on palattu, nyt on vapaata ja suuri. Vanha kaunet Jumala teki
menetään matkota, on video saatu koko maailmalle. Ai menet ne ilomielin läpsi kulkemaan. Ja päivän suoraan hereikielin ryhtyy laulamaan. Virre taivaahan ne kaajaa, harpuin kymmen tuhansiin. Jeesus kuningas on taivaan, haltiin kiitos Jumalaan. Hän on yksin vallan päällä, maailman pivoissa pitää. Halleluja, halleluja, halleluja. Amen. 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 Emme ole millään vieskauvella enkä vääryvellä tulleet teidän tupaanne laulamaan, vaan teidän oman hyvän tahtonne mukaisesti. Olemme köyhiä poikia ja pyydämme lanttia. Kiitos olkoon teidän lahjanne edessä. Teidän lahjanne pitäis oleman julki Jumalan edessä. Ja te isovaiset ja myös siunatut, nyt me olemme kaikki sanoneet. Ja me toivotamme liittaa. Onnellista ja hyvä joulua.